Ja jälleen mennään. Me ollaan metsässä. Päivä 24. Finnisarmi Simulator. Meikäläisen nimi on Hemmuliks. Ja viime kerralla jäätiin jännittävään hetkeen, kun huudettiin hälytys! Ja nyt lähdetään tutkimaan, että mikä tämän hälytyksen juonena mahtaa olla. Et huomenta vaan. Täällä ollaan ihan nakkena. Huotaan nopeasti päälle, vaikka sinne pihallahan mennään vaikka munasiltaan, kuten meille vasta opetettiin. Pue. No menehän sinä nyt siitä, helvetti. Noni. Tämä ei ole harjoitus. Kaikki asemiin. Et vie mun tipsejä. Anna mun joskus saada jotain muutakin kuin itoja ja salaattia. On kasvava poika ja tarviin pranskua. Nallukka, mitä? Äiti! Mä en taas halua sun auta ja pirteleitä! Anteeks, mitä? Hakkasko se just... Helvettiä! Noniin, kaikki muut syöksähtävät omaa poteronsa! Ennen kuin mun pinja niin totaalisesti palaa! Mitä helvettiä tossa tapahtui? Me telttakin näköjään räjähti. Yllättäen. Nallukka, mitään hemmettiä. Perkele, kun on pimeetä. Täällä nää makoilee. Kuoli saakeli. No niin, koottakohan nyt mennä johonkin. Meikä menee omaan poteroon. Tuolla Paulikin on särmästi paikallaan. Tuu nallukka, mitä ihmettä. Saa ampua. Eliminoi kohteet. No en minä edes näe mitään. En mä ymmärrä. Sain saavutukset ammun jantteria. Tuo, että on vaikeeta nähdä. On kuule... Näytön kirkkaus sen verran pipi. Herra jumala, kun jantteri lenti. Vihollinen perääntyy. No niin, ilmeisesti perääntyy, kun lennähti koko jantteri tonne jonnekin korpe. Tähän se nallukka oikein sekoili. Tuo oli hämmentävä hetki. Mihin tää ei aina juokse? Siellä se nallukka makoilee, mutta ehkä se siitä selviää. Nallukka ei halua enää äiti viherpirtelöitä. Koska nallukka ei oo semmonen mies. Mä jotenkin vähän yllätyin siitä, että meillä oli panoksia aseessa. Jaha. Teltta on räjähtänyt. Tormisit teltta takaisin pystyyn! Nyt jumalauta, turvattukko joka ikka teltta räjähtää. Pysty tällä sekun. Menes nyt kasaamaan telttaa siitä aloin. En voi, satutin jalkani. Seksuaalisuus. Voi nönnönnö. Selvä. Nönnönnö, ei sitten lähde ihan ojottamaan yhtään enempää. Katsottavai sivusta, jumalauta. No minä katon sivusta, kun muut tekee. Nyt vihdoinkin, kiitos. Tätä on odotettu. Oho. Vittu mikä jätkä. Täytyy eka olla sluibaamassa hommas. Ole sinä hiljaa siellä kasaa sitä teltta. Äläs nyt, ilkan muljahtaminen kerran. Voi useimmiten aiheuttaa... Kaminakin meni päälle. Ja melko ikävän tunteen. Keskittyäs niin tähän hommaan vaan. Missä vituussa se nallukka oikein on? Nallukka on sillä... Siellä potero huudella. Takaisin nukkumaan. Mun tekisi kyllä mieli mennä sitä nallukkaa kattoon. No niin, nyt kun kaikki ovat saaneet telttansa kasattua, on parasta painua takaisin nukkumaan. Hyvää yötä! Hyvää yötä! Hyvää yötä, äiti! Ei jumalauta! Ei jumalauta! Ei kattaa tästä parit puut. Asetetaan tohon yksi puu. Ai. Hyvää yötä. Puhu taisteluvarustus. Lähivartiovuoro. Ujuma. Tässäkään meillä olla sysääri kiinni. Ihan vaan silleen, että me ei vahingossa ammuta jotain. Paskat. Puhu taisteluvarustus. Eikö mä pukenut jo?
Meillä on kenkiä. Mitä helvettiä, missä mun kengät? Miten mun reppu on mun taistelupyössä? Tai niinku... Okei. Kiinnitä sysäri. No. Burp. Pidä teltta lämpimänä. Onks mun pakko pitää tätä rynkkyä välttämättäkään? No on vissi. Teltta lämpimänä. Ota kiinni. Ei. Käytä. Okei. Eli laitetaan parit puut sinne. Mitä täällä voi nostaa ylös? Voips. Nyt juman kekkos. Tuliko lämmin pojille? Sitten tää on tää meidän alue, mitä pitää kiertää. Ulkopuolellekin voi mennä. Vasemmalla näkyy, että kuinka lämmin siellä on. Kyllähän siellä lämmintä on. Lämpöä riittää. Herra Jumala, siellä on vieläkin... Siellä ei vielä edes laske lämpö. Sitä ihmettä. Hop! Seis! Tyhjä. Tyhjä käsi. Minulla ei. Väärä tunnussa. No ei minulle opetettu. Lauka. Kuoli. Vedä käteen. Sotilaallisuus laski. Kiva homma. Kiva. Hyi, teltta ihan kylmä. Mitä helvettiä. Perkeleen kailas. Tulee tuolla se sapotoimaan meidän leirielämä. Mene sinne. No. No niin, tämä alkaa näyttää paljon paremmalta. Nousetko ylös, Hermanni? Kiitos. Okei. Okay. Todella ikävä mekaniikka tässä. Kukas täällä seisoo? Kailas. Ilmeisesti kun mä jututin sitä, niin se on nyt ihan fine. Mut mikähän se meidän tunnussana on? Sitä ei vielä... Tarina kertonut ja näköjään tää meidän teltta on tässä. Eiku, häh? Liikunta nousee. Erikoista. Teltan lämpö laskee hirvetä kyytiä taas. Tekis meille tommonen sytytysneste pullo vie sen. Otan nyt se puu. No mitä vittua? Ota kiinni, jos saat. Haloo? Hermanni. Kiitos. Mä olen jumissa. Ei näy vihollista. Eli äsken mä laitoin tyhjä käsi. Se oli väärin. Täältä kuuluu liekkiä ääntä, mutta sillä ei oo ketä. Mä nyt oikein tiedä, että meidän leirialue nyt hämää mua, kun selvästi niinku tästä tonne päin menee se raja, mutta mihin asti se oikein menee? Tää on hyvin vaikea kiertää, jos sitä ei voi kiertää. Tai siis... Aha, se meni ihan täysin vahingossa sinne. Vaan räjähti sinne sisään. No, vedetään nyt taas ympyrää täältä. Rajoja pitkin. Pidä teltta lämpimänä. Tää nyt koittaa, toi sotilaallisuus tuntuu laskevan niin hirvittävän helposti. Missähän täällä oikein on mukaan se toinen, niinku, tiettikö reuna tai kulma. Meninkin ohitte. Enkä menny. Ops! Seis! Tunnussana. Tyhjä. Käsi oli väärin. Koira olisi metsä. Alokas opettelee tunnussanan. Toinen osa on koira. Tyhjä koira. No sehän on kyllä ihan hyvä, mutta mä ajattelin, että tunnussana koira. Mitä täällä on vartivuoro sui? Rova luutnantti, alokas nännönnö hiljaista on ollut. Se on yleensä parempi, niin ei tarvitse puhutella, kun vastaatte kysymyksen. Anteeksi. Jatkakaa. Jatkan. Ops, jätkät ihan kylmissä. No, miksi et sä nyt räjähä sinne sisään? Tuff.
Sori jätkät. Nyt laitetaan valopete sinne. Sinne. Jaa, se oli minä, joka oli ihan kylmissään. Niin joo joo. Perkele, mitä tapahtuu? Nyt se valopete takaisin. Kiitos. Mä aion saada sen tonne, Ine. Nyt juman kekkulis. Nyt juman kekkulis. Mitä mielenterveys laskee? Ai niin. Niinpä justi saa. Kailas, sä voit mennä kyllä nukkuun takas. En mene viikko-ohjelmaa tarkasta. Mihin se toinen meni? Hetkinen, ketä nää on? Ketäs perkeleitä noi on? Johtajateltta täynnä jengi. Hei hei hei! Seis! Tunnussana. Oi kamala! Sillä on pyssy! En mie tiedä tunnussanoista mitään. Marjan poimia! Kello 01 jotain. Mistä mie semmosia tiedä? Huomasin vaan, että marjat loppuja piti lähteä ehtimään. Ei tää kesä vielä ihan loppuule. Mie ajattelin, että täältä löytyis jokunen mustikka vaikka vielä. Tai mehtämansikka. Ei. Mehtämansikka. Voi kamiinalo sammu. Mitä nyt tapahtuu? Kiitos, nuori mies. Lähden heti kohta. Lähden heti kohta, ei kun nytten. Voi perkeleen, telttakin on jo sammunut. Tai siis, ei se teltta oo No eihän se teltta oo sammunut. Paskaa puhuivat. Mulle huutisteltiin, että teltta... Tota kamina on sammunut. Vai onko se kuitenkin sammunut? Ei oo. Paskan möivät. Vai pitäis mun lämmittää tätä johtajienkin telttaa? Ei kai. Voinko mä tätä käyttää? En. Se on Kailaksen homma. Kailaskin on lähivartiossa täällä kuten näkyy. Hemmetin marjan poimia. Mitä hemmettiä? Joku kuorsaus kuuluu. Mihin se marjan poimia meni? Hävis. Kuka keskellä yötä kerää marjoja, herranjumala? Halo? Halo? Minäpä me lisäämään puita tonne pesään, kun pojat paleltuu ihan justissa. Huono käytös. Puolustusvoimat tunnussana. Ei tällä leveysasteella yleensä ole poroja, liekö tuo edes ymmärtää puhetta. Puolustusvoimat tunnussana. Mikä tätä vihreitä olijoita oikein vaivaa? Ei saa metsässäkään olla rauhassa. Mitä hittoa, puhuva poro. Voisit jo lopettaa meidän tappamisen. Nyt mun täytyy nähdä unta. Ei kiinnosta, antakaa meidän vaan syödä rauhassa näitä jäkäliä, niin emme tee teille mitään pahaa. Hus nyt siitä. Älä luulekaan, että tuut mun ja mun yöpalan väliin. Ui, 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 se tulee! Laukaus, laukaus, ei ollut panoksia. Ai. Ai. Hemmetti. Sain saavutuksen Finnis majohajo. Ai. Kas, heräsithän sä viimein. Lattialta. Huomenta. Olit aika pitkään tajuttomana. Mitä sulle oikein kävi? Poro alkoi ensin jutella mulle, sit se juoksi suoraanpä enti... Poro? En kyllä muista, milloin olisi viimeksi nähnyt poron täällä päin. No, vähän hassutteli. Pistitkö yhtään varaamaan painoa jalalle? Jaha. Parempi, että pistetään sulle vähän VMTL. Mielenterveys laski, mutta seksuaalisuus nousee. Plus, miinus. No kyllähän se plussa. Noni. Mitä? VMTL, eli vapautusta marssi-, taistelu- ja liikuntakoulutuksesta. Eli otat iisisti nyt. Yes! VMTL. Pistetään aluksi pari päivää. Palaat sitten perjantaina takaisin palvelukseen, jos jalka tuntuu normaalilta. Nice. Mut se tarkoittaa sitä, että me skipataan taas pari päivää palvelusta. No, mitä sä siinä vielä odotat?
Takas kassolle niinku olis jo. Ei täällä tarvi olla yhtään sen pidempää kuin tarvi. Mä en näe mitään ja mis mä oon tässä lattialla? Voidaan jutella vielä, kun sä oot niin hirveen kiva nurse. Heippa. Mä en halua mennä takas. Lääkäri! Ei perkele. Silmissä heittää. Ei. Ei on normaali. Tää on hyvin sairasta. Todeksi sit kun pääsee yksikkörakennuksen eteen, niin aina alkaa valaistua. Mä en voi muuten juosta. Koska mulla on käsi ja jalat paketissa tuolla. Hei, me saatiin muuten tarina. Poron penteleet. Niin se poroliha hävisi. Mikä ihme mut oikein jyrääsi? Oliko se totta vai kuvittelenko vaan tuon? Totta. Näitä tarinoita ihan hirveesti vielä jäljellä, vaikka meillä on niinku... Tää 30 päivää ihan just loppuu. Näitä kadonneita aarteita ei olla edes voitu edistää. En mä tiiä. Pitäisköhän poronlihaa vie Paulille? Tykkäisköhän Pauli sitä mussutella ja testailla? Herääminen veksestä 14.00-14.30. Ei. Tää koko päivä menee ohi. Mennään tienlaita. Voi voi, voi poroon penteleet. Miks tää likinäköisyys kyllä vähän ahistaa, se on se poroon rokote. Eläinviraston rokotiileja. Nönnönnöllä on ollut parempiakin päiviä elämässä, mutta... Oh. Silmälasit tekis nyt terää. Mut onneksi kun tähän astutaan, niin... Plup! Ei korjaantunut. Viimeksi korjaantui, kun tultiin tähän pihalle. Outaa. Mitä siellä vaahtoot sinä? On sullakin huono tuuri, taisi tulla vemppaa. Mitä sinulle oikein kävi? Pitäisikö siitä puhua? Kaikesta voipi kertoa. Poro kolasi minut huolella, kun olin lähivartiossa. Elää kehto. Ja jos totta puhutaan, niin se ei ollut ainoa outo asia tässä. No se poro sanoi jotain, että sen lajitoverit ovat uhattuina ja että armeilla on jotain tekemistä sen kanssa. Mielenterveys! Minulla on niin yksi teoria siitä, mitä tuolla suljettujen ovien takana oikein tapahtuu, mutta se on vuon alaa kuin tekijöissään ja vuotii lisää tietoa. Niin joo. Mimmonen? Kyllähän mä nyt salaisuuden voin pitää. Hyvä, mutta ensiksi tarvitsen sinut... Hei, mulla oli jo sun poronlihapurkki. Nuo kasvotko vaatii minulta jonkun? Jumaan kavita. Miks mun mielenterveys laskee koko ajan, kun mä puhun... Koska mä puhun pahaa valtion eläintä kannalta. Totta. Sinun pitää käydä hakemassa mulle yksi tölkki lisää sitä poronlihoa, mitä näätin sulle ennen lomia. Näytin. Mutta sitä ei ihan mistään vuoan saa sua hakkaa. Tätä on raskas tyyli puhua. Tai oikeastaan kirjoittaa. Tai lukia. Jos myö halutaan todistaa, että armeijalla on jotain tekemistä tämän kaiken kanssa, pitää sinun suoha sitä jostain tieltä. Nyt kun sinulla on mahdollisuus jäähä ja lääkee, sinähän voisit pyytää joltain skapparelta, että pääsisit vaikka mukeen töihin pariksi päivää. Ei oo parempaa paikkaa kuin mukeen, mistä proliho voisi löytyä. Jos tuot sitä minulle, niin minä voin maistoa sitä ja kertoa, oliko samaa makusta kuin se edellinen satsi. En tiedä, mitä se meinaa, mutta voidaan lähteä tästä ainakin alkuun. No niin. Tarina päivitetty. Let's go, poron penteleet. Koikkalainen haluaa minun hankkivan lisää poronlihaa, mitähän tuo savoukko oikein on aikeessa sillä todista. En tosiaan tiedä, mutta tämä näkö voisi palautua nyt, kun mä kävelen tähän seuraavaan rinkulaan.
Voi jumalauta! Siinähän se itse sankari tulee! Nönnönnö! Vihdoinkin olet taas täällä. Kävikö pahastikin? Erityistoimitus. Kello on 14.30-15.00. Ritokarilla on punkka auki. Mitut sille mitään? Kaikilla on punkka auki. Paitsi... Kyllä nuo kainalusauvat näyttävät hyvin aidoilta, joskin ovat väärälle korkeudelle asetetut mielestä. Kiitti vaan vitusti, nönnönnö. Me jouduttiin katkaista kamatten. Vittu, jos meni selkisut. Ei nönnönnö sitä varmastikaan tahallaan tehnyt. Mitä sinulle oikein kävi? Kyllä sinä olet joutunut kokemaan kovia, nönnönnö. En halua. Haluatko kertoa, mitä oikein... Poro hyökkäsi kimppuun niille heivartiosa. Vai että ihan poro. Juuso Enoni, joka Juuso toimi aikoinaan Enoni. Porojen kuohijana Lapissa, Herpa. Kertoi kuinka porot Herpa ovat Eno. Kovia potkimaan aina, kun hän polvistui. Anteeksi ritokari, mutta minun täytyy kysyä sinulta jotain. Pahoittelut. Minulla taitaa olla tapana satuilla Minun pitäisi päästä jollain tapaa mukeen töihin huomenna. Onko sinulla ideoitakin näiltä pitäisi kysyä? Mukeen töihin? Miksi? Minun täytyy tutkia porojen ja armeijan yhteyttä lisää. Haluan jotain helppoa tekemistä vemppapäivinä. No sehän on se. En mä voi nyt poroista tälle äijälle selittää. Luulisin, että kapteeni Mustikka voi määrätä sinut sotilaalle. Kannattaa mennä kysymään häneltä. Ei vittu, mun sotilaallisuus laskee, kun mä puhun niin sinuna veisin paletta. Hänelle munkin tuliaiseksi sotkusta. Hän pitää niistä. Pitää lähteä käymään sotkussa, mut... Jos mä valehtelen, mun sotilaallisuus laskee. Mut jos mä puhun totta ja kuulostaa idiootilta, mun mielenterveys laskee. Koputa kapteeni huoneen ove. En koputu, kun mä lähden hakemaan munkin. Onks mun nyt jotain, mitä ei saisi olla? Nyt mukeen. Muke. Ei muke, kun sotku. Haetaan munkkia. Eikä haetakaan, mulla on puoli tuntia aikaa. Never mind. Fuck munkki. En mä tarvii. Kapteeni Mustikkaa. Se oli tässä. Piti koputtaa oveen. Moukku. Kuppi. Missä oli Mustikka? Mustikka oli päivystäjän pöydän takana. Joo, joo. Jaa. Herra kapteeni. Jaa. No voi vittu. Joko nyt voin pyytää pääsyä mukaan? Herra kapteeni, haluaisin nönnönnöä. Sain vapautuksen palveluksesta, haluaisin mennä mukaan töihin. Jaa. Perkele! Kyllä. Jaa. Tehdäänpä näin. Ilmoittaudutte huomenna aamulla aamupalan jälkeen mukeessa, niin he antavat teille lisää ohjeita. Voinko poistua? Jaa. Voitte poistua. Jaa. Poron penteleet päivit. Tää varmaan alkaa vaan puhua totta, kun ei tässä mitään hyötyä valehella missään. Kapteenilla on minulle jokin muu tehtävä mielessä. Näinköhän saan koikkalaiselle sen, mitä hän haluaa. Kovasti haluaisin tutkia, mitä tossa on. Siirtymiseen aikaa 2 tuntia. Varustus. Marstivarustus. Kaksi tuntia. Mitäs me sitten oikein tehdään nyt 2 tuntia? Ennenkö pelaa korttia? Käyn ottamassa vähän tuota mielenterveyttä takaisin. Oi, nyt valutaan portaita alas. Se päästäisi vähän laskemaan. Mä veikkaan, että se laskee vielä lisää, kun joudutaan kuseettamaan kaikkia. Punainen.
Tää on voitto. 0 markkaa. Punainen. Okei, okay, musta. Perkelee. Nyt oli punainen. Punainen, musta jotain. Punainen, musta, musta. Hahaha! Ilmasta rahaa. 0 markkaa. Punainen. Okei, okay, eli musta. Vaihtu. Punainen. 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 Voi perhänä. Punainen. Musta. Punainen, punainen. Se vaihto. Perskele. Sinne meni hyvää voittoa. Ei hemmetti. Musta, musta. Musta, punainen. Kokeillaan vielä kerran. Musta, punainen, punainen. Ota voitta. Onko joku akuutti nenää kutina justiinsa? Ikävästi vaivaama. Musta. Ja vaihto. Punainen, punainen. Musta. Hyvä on. Musta. Punainen, punainen. Punainen, musta. Jos vaihoit. Mä... Ei tällä rahalla kannata pelata, kun ei se ole vörtti. Tälleen mulla on ikuisesti yrityksiä. Musta, musta, punainen. Paitsi se vaihto alkukortti. Punainen. Punainen, musta. Aha. Kuitti tälle. Punainen, punainen, punainen. Ei tuplata. Ota voitto. Musta. Jaa. Aha, joo. Punainen, punainen, punainen. Perkele. Punainen, punainen, musta. Tosta ois voinut ottaa rahat. Perkele. Tää uhkapeliongelma alkaa kehittyä, huomaatteko? Mä perustelen, että kyllä mä oon sitä tiennyt. Mut sit se vaihtaa sen, ja sit mulla ei olekaan mitään tietoa. Niinku näin. Punainen, punainen, musta. Hohoho! Tässä on tällainen juttu. Sit se vaan oikeet rahat peliin ja varma häviää. Joko alkas miestä harmittaa? Tarviiko sit vielä monta kertaa hakata tässä sun omassa pelissä? Marsalkan kosto vai mikä tää oli? No, okei. Okay. Kun mä välillä hävitäkin, niin sulle tuu paha mieli. Hei, Kierro Koikkalainen. Mä olisin voinut jutella. Tai siis kysyä sulta, että... Niin. Periaatteessa me pystyttäis mennä sotkuun, mutta en mä uskalla mennä, kun... Sit mä myöhästy. Joo, nyt on torstai. Me missattiin muuten oppitunti liikunnasta. Eikö hetkinen, onks nyt keskiviikko? Joo, siellä on keskiviikko. Mä jotenkin luulin, että me oltiin kauemmin kuutamolla. Huomenna oppitunti liikunnasta. Eikä mitään muuta. Sus. Paitsi, että meillä on muuten vapautus liikunnasta, niin eihän meillä oo liikuntaa. Perkele. Perjantai, aamulenkki, aamutoimet, sulkeisjärjestysharjoitus, suunnistusharjoitus. Sinne me muuten päästään. Meillä on tää päivä ja huomenna vapautusta. Lauantaina päivystetään iltatoimia. Eikö siis hetkinen, niin siis päivystetään. Aamutoimet. Ei mitään oo ohjelmassa. Iltatoimet, iltavapauslaskenta. Onks toi vaan niinku kines? Oh. Sunnuntaina lomille lähtö. Kyllä. Se on kinees toi viikonloppu. Kyllä, kyllä. Kyllä. Miksi kaikkien punkat on leviteltynä? Mä en nyt ymmärrä. Miksi? Mitä vittua? Strandeen. Ei. Kukaan ei halua jutella. Mitäs teet?
ehkä me jäpitetään hetki. Taktinen yleisjäpitys. Strandenilla ei ole jalkoja taska. Äijä laittoi kuitenkin pitkät housut jalkaan. Sikäli mikä. Minuutti! Minuutti. Kyllä. Niin. Tämähän alkaa jo näyttää pappikin paremmalta. Pappikin on lukossa. Ei tää näytä kauhean paremmalta, kun... Meillä ei ole kaikilla punkat levitetty. Mä oikein ymmärrän. Miksi? Miksi ei ole punkat laitettu? Etenkään kun se tapahtuu niin automaattisesti, että ne vaan menee. Meidän pitää muuten nyt jutella tuolla mukeessa, eikö se ollutkin? Vai oliko se huomenna aamupalan jälkeen? Se oli vasta huomenna. Mut sehän itse asiassa tekee järkeä. Et kun huomenna liikuntapalvelusta, niin meidän päivä meneekin sit mukeessa. Järjest! Kyllä. Ja vielä joku päivä me mennään tonne hemmetin tonne. Sinne antennille. Jaha. Ole hyvä. Hei! Me... Hyvä. Hienosti. Miten mennä, bro? Mene tupaan. Tulee vaikka lähenä. Palvelus on päättynyt. Kaikki olkoon. Stranden hajos nyt. Totaalinen hajoaminen. Tällä miehellä. Mitä hemmettiä se nyt tekee? Onks kaikki hyvin? Mä se oli. Ei se ollut Stranden. Missä Ritokari istuu täällä? Ei kun mä ajattelin, että sulla on jotain huolia murheita, kun sä täällä mykötät. Myksistä. Noin ja... Muistaakseni mitään iltavahvuusvarustustakaan ei varsinaisesti ollut. Paulille ei kannata jutella. Mä en nyt oikein tiedä. Mitä meidän pitäisi tehdä tää? Ehkä me vaan kiltisti jäpitetään ilta. Ja oikeastaan tässä vaiheessahan mä voisin jo kiittää teitä, koska ei tässä enää mitään muuta kuin oottelu ja nukkumaanmeno. Eli kiitti kun oot ollut tänään seurassa kattelemassa tätä videota. Me nähdään ensi videolla. Mennään mukeen töihin. Meillä on enää 5 palveluspäivää jäljellä. Joka vähän jänskättää. Et meillä loppuu tekeminen kesken. Peli on sitten tähän mennessä läpi. Ja toivotaan, että palvelusaikaa tulee pian lisää ja silleen. Mutta ei vielä surkutella sitä. Surkutellaan sitä sitten lopussa. Ja joo. Alkaa niinku ole actionia tässä pelissä. Nyt tuntuu, että alkaa niinku tapahtua asioita. Ja nyt päästään mukeen hommiin ja tolle, niin kaikki ei ole enää sitä samaa tylsää puurtamista. Joten mielenkiinnolla huomiseen päivään. Meikäläisen nimi on Hemmuliks. Tää on Finnish Army Simulator, päivä 24, keskiviikko. Jätä tykkäys, kommentoi ja jaa video, jos siltä tuntuu. Ja ois maukasta, jos tilaisit tän kanavan. Me aletaan lähestymään 600 ja se on aika hurjaa. Me ollaan tässä kasvettu kuitenkin hyvää tasaista vauhtia. Se on aina kivaa. Joten ihan sama nyt suuremmitta höpöttelyyttä. Minä en osaa tämmösiä promojuttuja, niin tee mitä teet. Jaa kaverille ja käske kaveria tekemään mitä kaveri ikinä tekee. Ja kello on just sen verran kun se on silloin kun sä tätä videota katot. Ja meikäläisen nimi on Hemmuliks ja se on moro.